Jumalan hengen häneltä vei. Hänet ristiin naulittiin, sitten kuoli ja haudattiin, mutta hän nousi kuolleista. Hän nyt on taivaassa, Isän oikealla puolella. Hän kuolemallaan meidät pelasti. Kuunnelkaa nyt Jeesusta, kun meitä opettaa. Hän ihmisetkin osaa parantaa. Mutta häntä vainottiin ja ristiin naulittiin. Hänet Golgatalle silloin surmattiin. Hänet ristiin naulittiin, sitten kuoli ja haudattiin, mutta hän nousi kuolleista. Hän nyt on taivaassa, Isän oikealla puolella. Hän kuolemallaan meidät pelasti. Näin hän nousi taivaaseen ja jatkaa elämää. Isän luona meitä auttaa ja ymmärtää. Synnit saatiin anteeksi ja ikuinen elämä, kun meidän vuoksi ristille kuoli hän. Hänet ristiin naulittiin, sitten kuoli ja haudattiin, mutta hän nousi kuolleista. Hän nyt on taivaassa, Isän oikealla puolella. Hän kuolemallaan meidät pelasti. Hänet ristiin naulittiin, sitten kuoli ja haudattiin, mutta hän nousi kuolleista. Hän nyt on taivaassa, Isän oikealla puolella. Hän kuolemallaan meidät pelasti.